Moikka! Tervetuloa Hämeenlinnaan ja tänne Nuppolan alueelle. Täältä löytyy todella valoisa rivitalokoti. Mennään katsomaan tätä toimivaa pohjaa. Täältä heti oikealta ja vasemmalta löytyy makuuhuoneet. Ja täällä vasemmalla WC, oikealla sauna ja kylpyhuone. Ja täältä päästään olohuoneeseen ja keittiöön. Taloyhtiö on rakennettu vuonna 1987, mutta täällä on lattiapinnat hiottu ja lakattu sekä seinäpinnat käsitelty nykyisten omistajien toimesta. Asuntoon on asennettu ilmalämpöpumppu ja keittiö on päivitetty modernin tyylikkääksi. WC ja kosteat tilat tähän kotiin on päivitetty vuonna 2016. Ja olohuoneesta pääset tälle viihtyisälle ja suojaisalle terassille, missä voit nauttia ilta-auringosta. Tämä rivitalokoti sijaitsee 5 minuutin päässä Hämeenlinnan ydinkeskustasta rauhallisella Nuppolan alueella. Lähistöltä löytyy kaikki peruspalvelut kouluista kauppoihin sekä loistavat ulkoilumahdollisuudet, kuten Ahveniston monipuolinen olympiapuisto. Kiinnostuitko Heisa tästä kodista? Jos, niin ole yhteydessä.